Joo, eli tässä oltiin kahvinkeittimen hakumatkalla, niin tuli taas pelattua tätä Väinö Vuoren Peikon aarteen. Mä ajattelin, että aamusta ei kyllä tule mitään, mutta kyllä tää tuntuu ihan kivalta näin. Aamu tuimaakin. Aha, taas tuli kymppilis. Joo, eli kyllä täytyy sanoa, että Vuoren Peikon aarteet on mun peliä. Eli en tästä nyt kovin kauan edellisestä voitosta. Tästä tuli ohi mennä, että pelaa vähän ja tässä ollaan nyt taas tilanne päällä. Joo, eli aika kiva peli tää on mulla ainakin. Et tämmöstä pitkän perjantain viihdettä tänä vuonna. Katsotaan vielä jos se. Mä otan kyllä kohta ulos taas sitten. 40 varmaan. No niin, tuli vapareita vielä. No niin. Joo. Eli katsotaan toi vapari vielä, että jos siinä tuli lisää vapareita. Oli se vielä pakko ottaa jatkovideoon, kun meni yli 50. Tuli tossa äsken vielä. Eli nyt mä otan siis 50 todennäköisesti. Viimeksi meni kuvasin yli 50, mä otin 60 ulos. Toivottavasti päästään samaan, mutta 50 riittää mun.